Hyvää iltaa, arvon ihmiset siellä ruudun toisella puolella. Ja oikein hyvää perjantai-iltaa ja lokakuun ensimmäistä päivää. Nyt on aika aloittaa uusi striimipelailu ja perinteisesti paljon ennen pyhäinpäivää, niin aloitamme pelaamaan Castlevania-peliä ja vuonna 2021 se sattuu olemaan kolmas Castlevania-peli nimeltä Castlevania 3 Draculas Curse tai Twitchin kategorian mukaan Akuma Joe Densetsu, koska sattumoisin Draculas Cursella ei ole englanninkielistä nimeä tuolla kategorioissa, mikä on sinänsä aika jänskää. Ehkä speedrunnerit pelaa niin paljon sitä japanilaista Famicom-versiota, että sitä alkuperäistä ei ole tullut pelattua. No, olenko minä pelannut tätä kolmosta? En koskaan. Tai no, olemme pelannut sitä, mutta en koskaan ole läpäissyt tätä, eli mä tulen niin pahasti kuolemaan tänään. Mä tulen kuolemaan tosi paljon. Iltaas Nestori, Krohnak ja Leevi, tervetuloa kaikille tähän striimiin. Mä en ole pelästy, että tuleeko striimiä ollenkaan, tai onko mun koneessa taas jotain vikaa, kun striimiä on tullut luvattuun aikaa. Ai, Arska, ei koskaan tullut luvattuun aikaa. Se on elävää. Se on aika elävää hommaa tämä Castlevania. Leivi on aivan oikeassa. Se on leveä, mutta mennään itse asiaan, eli Draculan kirous. Tää näette nyt ton ruudun vähän epämuodostuneena, koska mä olen krobannut ton silleen, että tuosta tullaan näkemään vaan se Nessi-peli tuosta. Eikä tätä kokonaista peliruutua. Sen takia tää näyttää siltä, että näette vaan osan tosta. Ja näette just silleen, kun Trevor polvistuu alttarille. Castlevania 3 tuli testattua silloin, kun ostin tämän Castlevania Collection-steamin. Asiallista. Ja meikäläinen vetää tämän niin hyvin kuin osaa, ja kuolee niin pahasti kuin laki sallii, että sen pitämättä puhetta. Meidän on paras aloittaa peli, koska te ette jaksa tätä Beginning-remiksiä tässä Steelless Killissä yhtään. Start game. Aloitetaan alkuvideoilla, koska se kuuluu perinteisiin. Emme tiedetä mitään Draculas Cursesta, vaikka se äsken tuolla vasemmalla rullasi, niin ette te puoliakaan nähnyt sitä tekstistä, mitä siellä tapahtui. Mutta Draculas Curse sijoittuu, tämä on niin kuin esiosa ensimmäiselle Castlevania-pelille, ihmeellistä, että tuli kolmantena osana, mutta suuntaan joko eteenpäin tai taaksepäin. 1400-1400-luvun Euroopassa asui henkilö nimeltä Dracula. Hän harjoitti pahoja taitoja, luodakseen pahan maailman täynnä pahuutta. Hän alkoi vallata Euroopan mannerta, muuttaen valtioita hyvistä pahoiksi. Hyvät ihmiset Euroopassa eivät jaksaneet taistella Draculaa vastaan, ja ketään ei voitu pelastaa. Viimeinkin Belmontin perhe kutsuttiin paikalle taistelemaan Draculan ilkeitä voimia vastaan. Belmontin perheellä on ollut pitkä historia pahuutta vastaan taistelemisesta. Kaupungin ihmiset olivat pelänneet Belmonttien superinhimillisiä voimia ja pyysivät heitä lähtemään maasta. Onneksi ihmiset löysivät taas Belmontin nimeltä Trevor tai Ralph Shee Belmondo Japanissa. Draculan kirous oli todella alkanut ja Euroopan kohtalo oli Trevorin käsissä. Jos kaikki on pahoja, kukaan ei ole. Hyvin sanottu. Mikä on mun mielipide Castlevania Advanced Collectionista? Se on hyvä collectioni, mutta miksi on Dracula X? Siinä olisi voitu ottaa vaikka Rondo of Blood tai joku vastaava. Draculas Curse, aloitetaan. Opening. Meidän pitäisi osata kirjoittaa meidän nimi, mutta jos tähän kirjoittaa koodimeltä help me, me saadaan 9 lisäriä. Minä en aio tehdä niin, koska en mennyt niin epätoivoinen ole. Ja jos tässä kirjoitusvalikossa pysyy tarpeeksi kauan, niin Dracula nauraa tuolla taustalla. Et älkää pelästykö, että mikä semmoinen... Paitsi tuo oli minä. No niin, Arska on minun nimeni ja nyt on määrä seikkailu aloittaa. Famicom-versiossa toi risti muuten kiiltää. Semmoinen pieni eroavaisuus. Famicom-versiossa
musiikkikin kuulostaa paljon paremmalta, mutta kyllähän me tämmöisellä kappaleella päästään pitkälle. Legendaarinen Beginning, eli aloitus, löytyy muun muassa useista Castlevania-peleistä, kuten Super Castlevania 4, Rondo of Bloodista ja muun muassa Smash Brosista. Jos kirjoittaa arska, niin peli jäätyy. Ei! Eikä jäädy. Ei muuten jäädy. Eli tuo pitänyt olla joku vitsi. Mä en tykkää tästä, että aina kun mä hyppään ovelle, niin mun on oikeasti hypättävä sitä ovea vasten, että se ovi aukeaa. Tosi tyhmää. Kuka tämmösen keksi? Mitäs ihmiset, kuuluuko peliäänet hyvin? Vai pitääkö niitä nostaa? Se on ihmeellistä, jos peliääniä täytyy nostaa, kun aina on valitettu pitkään, että ei. Arska ei kuulu, peliäänet oli ihan kovalla. Ja mun on vaikea lukea chattia tällä hetkellä tuolta Opsin monitorista, koska sattumoisin pelaan fullscreen-tilassa, niin minä katson puhelimelta kaikkea, mitä tapahtuu. Sitten pahoittelun, jos olen välillä turpa kiinni. Let's go. Ja minä käytän seisteittejä tässä runissa. Aivan sama. Ihan sama, mitä te sanotte. Mä käytän seisteittejä ja loadan savein tässä collectionissa. Sue me! Oman mielipiteeni Castlevania Advanced Collectionista on se, että hyvä koko paketin 20 EU sisältää kaikki 3 GB-Castlevania, mitkä on kalliita nykypäivänä alkuperäisenä versiona. Kyllä kuuluu ihan hyvin. Yritin olla hauska jäätyvin vitsi. Siitähän minusta voi olettaa. Kuolon kankeat vitsit. Au, otin vahinkoa. Castlevania on jo aika rikked. Täytyy muistaa pausettaa, kun tässä on kello koko ajan. Hei, menetkös alas? Painan ristinäppäitä alas. Mihin sinä menet? Älä mene ylös. Vaan tule mukaani alas. Päin. Ha. Peli oli sitä mieltä, että sä et mene alas, sä meet ylös. Ei se näin mennyt. Hähä. Ei tapahtunut mitään. Minä en ota kirvestä. Pyhä vesi maistuu paremmin. Let's go. Huomaan, että Jadakolla on asiaa. Ai! Tuo ei ollut hauskaa. Nyt täytyy lukea chattia. Twitch-ilmoitus 6.7. Arskaa onnina. Katso striimi, tee ilmoitus tästä. Klikkaa katso striimi heti. Kiitos Twitch, mutta 6 minuutin aika hidas toiminta. Aika hidasta. Ja hei Jadako, tervetuloa striimiin. Twitch ei halua ilmoittaa sulle, että mä oon onlinen. Mämmiin onneksi laitoin, niin sieltä sinne pitäisi räjähtää, ellei sitä ole mutetettu. Let's go. Button mashingista on kerrankin apua.
Huh, meinasin ottaa tikari. Ei oteta semmosia leluja. Hahaa. Päästään ekalle Boshille. Ei! Kauliovater ei tehoa! Ei kun mä oon vaan niin huono. Sinne menee. Yksinkertainen bossi ja näin hirveen paljon damagea. En sit osunut kulalle! Jipii! Nyt tässä Castlevaniassa myös tuotiin semmonen erikoinen yksityiskohta, että minä saan valita reitin, minne minä menen tässä seikkailussani, mutta chatti, te ette valitettavasti saa vaikuttaa minun reittini kulkuun, joten minä lähden alas. Nyt oikeesti sä menet alas, etkä mene ylös. Me mennään metsään eikä kellotorniin. Pelaako porukko enää sen mitään kauhuteemapäisiä pelejä näin lokakuussa tai no yleensä? Itse en pelaa. Ellei joku pakota. Mutta mä oon pakottanut itseni pelaamaan tätä Castlevaniaa. Joten sitä kutsutaan joksikin. Mun piti lyödä tossa kohtaa. Mihin se mun lyöti hävisi? Kummallista. Vaihtoehtoja videopeleissä. Unpossible. Se on oikeastaan impossible. Ei unpossiblea olekaan. Ai! Jos metsän haluat mennä, niin sä takuulla yllätyt. Mä tosiaankin tuun yllättymään siitä, että mitä täällä metsässä on. DD Darkest Dungeon on jotenkuten kauhupeli, muuten kauhupelit eivät sovi Jadan kaltaisille ihmisille. Ei oo kaikille sovi kauhupelit. Ei ne sovi minullekaan, mutta mä vaan pelaan niitä, koska syyt. Nyt kyllä pidän tästä. Ei! Minä en voi voittaa pöllöjä. Vedellä. Minä vaan voittaa ne ristellä! Ei! Paniikki iskee! Senkin pulut. Huut huutit kävivät kimppuuni. Pöllöhyökkäys. Lol pöllöhyökkää. Ahaa. Nyt pitäisi löytää jostain lihakimpaletta. Mutta sallitaanko sellaista minun kaltaiselle moukalle? Hajurako! Apua! God damn it! Nyt ollaan niin helvata varovaisia. Let's go. Alas. Nyt hypätään tänne. Päästään kenttä läpi. Hohohoho. Tiukalle meni. Nyt mennään eteenpäin. Mennään hakemaan Saifa Bernades, taikuri. Tornista olisi saanut semmoisen kaverin kuin Grant Dynasty, mutta ikävä kyllä, minä en ole Grantilla koskaan pelannut, enkä uskalla mennä kellotorniin, se vaikuttaa vaikealta paikalta, että minä menen vaan metsään. Täällä on taikasieniä. Koska
minä hyppään niitä päin, niin sitten käy huonosti. Tää mettäreissu ei ala hyvin. Aika ohrasesti meni. Let's go. Come on. Mitä Arska tekee parhaillaan Halloweenina? No jaa. Menee Ruoskan kanssa metsään ja hakkaa kaikki kärpässiedet hajalle. Minun lempipuuhaani. Tuletkos pois sieltä? No ei se tuu. Tässä on ottanut kauhupelejä postista, joka tuli tilattu yhdessä verkkokaupassa tarjouksessa. Tuli tilattu pari muutakin peliä. Kellotorni on yksi helpompia levelejä tässä pelissä, kuten tämä metsäpaikka myöskin. Että varmaan haastavat osuudet on pelin lopussa. Älä mainitse sanaa pelin loppu, emme päästä sinne vielä. Me emme edes ole siellä vielä. Me ollaan aika alussa, ystäväiset. En osaa kyllä yhtään sanoa, että kuinka monta striimiä tästä tulee, mutta... katsotaan. Tää voi yllättää. Kuin pitkällä mä menen tässä striimissä. Mun aivot varmaan tuhoutuu ensimmäisen tunnin jälkeen, mutta... se ei nyt oo yhtään ihmeellistä. Että minun aivotoimintani järkkyy tämmöisestä. Aika mielenkiintoisesti vielä väistin tuon, vaikka itse sanonkin. En tiedä kun tästä alusta, kun en oo pelannut tätä pidemmällä. You're not helping. Hämähäkit pois ruudulta. Minä sanoin, hämähäkit pois ruudulta. Come on! Hyi! Tuli päälle. Tämä on mettä. Kiitoksia nesteytyksestä. Otamme sen tähän väliin. Pauseja kun voi käyttää. Spenarakit tulevat kimppuuni. Tää on Ilex metsä yö. Halloween yö. Halloween sesonin aikana yöllä. Hyvin temaattista. Siirrytty vuoden pimeimpien aikoihin ja nyt pelataan kauhupelejä. Metsä täynnä hirviöitä. Missä se on se kalkkunan kyljys, mikä on minulle siunattu? Sitä nyt lähtisin etsimään. No jaa, kai minä voitan Kykloopin ilman vallikanaa. Enpäs voitakaan. Hähähä. Au. Voitko tää jäi kämppimiseksi tää taistelu. Jaha. Tuu tänne sieltä. I camped the shit out of the Cyclops. Yeah. Easy crap. Kiitos, että sain vallikanaa. Tai vallilihakimpaleen, vai mikä se on nimeltään. Niin, ja mulla on tullut uusia followeitakin tässä välissä. Kiitoksia Tammo Sheenolle ja Darkkiraille. Minulle followeista, jotka on tapahtunut tässä välissä. Kiitoksia paljon. Nyt on 61 seuraajaa. Kiitos, että autoit minulle. Syfa, vampyyrimetsästänä. Minä seuraan sinua, jos tarvitset apuani. Mitä teet? Otatko hänet mukaasi vai jätätkö hänet taakseen? Otan hänet mukaansa. Minä toivon, että taikahengestäni on sinulle jotain hyötyä. Jee, nyt me saimme Saifan. Hän on oikeastaan nainen, mutta esittää olevansa mies. Minun tuleva vaifuni. Jatkamme matkaa Castlevaniaan. Aave laivalle. Muu meistä konsanaan. Hyvä vaan, kun Arska ei pelaa FPS-pelejä, koska olisi aika monen kämpperi.
Haista siellä kukkane! Sanoiko joku waifu? Minä sanoin! Tässä on meidän waifu. Hänen nimensä on Saifa Bernades. Ja hän käyttää jää- ja tulitaikoja, joista hän on nyt saanut yhden, eli tulen. Eli hänellä on flamethrower. Suoraan Pokemonista. Mutta hän on aikalainen lasikanuuna, että jos hänen kanssaan meinaa mennä, niin sitten täytyy olla kyllä varovainen. Minä otan mieluummin Trevorin, koska menetin harmillisesti minun aseeni. Ja minä pystyn vaihtamaan häneen lennossa, että I can do character switching. Au. Sen piti auttaa minua. Ja me jaetaan helttimittari tosiaan, että tuota ei saa tuota mitenkään. Saakohan täältä nyt näitä God damn it. Avatar tuli, vesi, maa, ilma. Näin Aska-striimi saa alkuun, kun katsojat eksyivät paikallisesti, Twitch lakkasi toi ilmoittamasta Askan olevan online. Ai ai. Siitä ei kyllä ihan saa Avatarin kaltaista mahtiohjelmaa, mutta että kun hirvittää, kohta putoaa. Mä aloittaa sen platformi! Ei hitto, mä oon sokea. Voisko Arska hommaa lasit? Semmoset gamerin vauhtilasit, niin se tajuais jotain välillä. Nyt minulla on tuulta. Voisitko katsoa animen Overlord vain, koska se saa 2 vuoden päästä 4. kauden? Ehtii kattoa. Ei ole mitään kiirettä saada kiinni. Sitten täällä on se vallikana. Totta kai. Nyt mä menen hakemaan se. Näin. Karku, karku. Hähä. Minun tulessa nämä rangaa, kun teidän kylkiluu, ei kun mitä, mikä luu mahtaa olla. Taidatte heittää tuota köynärluuta. Ahaa! Vain, että olen katsonut 11 kertaa sen jo valmiiksi. No vielä kerran, kun se on sen arvoinen. Mikä siinä? Ai niin, mulla jo ruoskan extensionia unohdin. Pysy kaukana. Mä en tämmöisellä narunpätkällä paljon ketään tapaa. Oma lauta. Nyt täytyy morjesta tete. Tervetuloa striimiin. Pitkästä aikaa. Mulle ei mene hyvin. Mä oon kohta kuolemassa taas. I'm dead again soon. Pitäis selvitä.
hengissä. Että kun puristaa perselihaksella, niin kyllä sillä pääsee aika pitkään hypyn tekemään. Olisiko nyt sopiva hetki puristaa persettä ja hypätä kunnolla? Huhhuh. Huhhuh. Miten mäkin oon selvinnyt tänne asti? Vaikuttaa aika mahdottomalta. Oi ei, Medusa. Oh shit, I'm so dead. Ei jumalauta, melkein voitis. Mut kyllä nyt täytyy ottaa herra Belmont itse. On se mukavaa, kun nämä platformit vaihtaa myös väriä, jos hahmo vaihtuu. No, minulla on tikari, sillä voittaa Medusan. Jos ei Loren mukaan, niin nyt voittaa. Eihän me seuraa Lorea, minä vaan tapaan hirviöitä. Onks näin hirviö joku Lore vai? Ei kun sä vaan tapaat ne. Miten tommoset sais tuolta ylhäältä muuta kuin Grantin avulla? Jotkut paikat on vaan suljettu sille pikkumiehelle. Mies Medusa, anteeksi, tietääkseni Medusa olisi nainen, se piti olla jotenkin rakastaja, mutta kirotteesta oli niin kaunista jotain siihen suuntaan. Hänen katseensa muuttaa kiveksi! Jahas! Kuin mä tämmösel bossil meinasin hävitä? Hehehehehehe. Mennään eteenpäin. Neljä D-taso. Tässä on tää levelien nimeämissysteemi vähän jännempi kuin näissä aikaisemmissa Castlevaniaissa. Tai no, aikaisempi Castlevania oli sekasotku. Ekassa Castlevaniassa ei ollut näin bizarre juttuja. Jee! Saatiin kanat. Mut mä en saa kuolla enää. Se on ahdistavaa. Kun et sais kuolla yhtään enää. Harmi, että mä voi käyttää erikoisaseita kyykyssä. Ristiä kaipaisin kovasti. Tai vaikka purkillisen pyhää vettä. Kaipaisin niitä suuresti. Tää ei ollut hauskaa. Mä muistan, että tämä kohta tästä oli ihan perseestä. On se Castlevania jännä. Hirviöt kokoontuvat johonkin Halloween pirskeesi, johonkin Draculan linnaan ja sitten yksi ykä semmoisen tappajanarun kanssa tulee ja pilaa kaikki juhlat, tappaa kutsuvieraat niissä huoneissa, missä ne on. Au. Mieluummin näin, että mä en putoa tuonne alas. Ei saatana, nyt menette. Jos mä nyt kuolen, se johtuu näiden saamarin elukoiden takia. Shit. Ei nyt. Äiti. No kirves kelpaa.
Mun selviytyminen tähän taisteluun on puhdas nolla. Minä en voi voittaa. Minä voitan vain, jos minä saan kanaa. Mitä minä en saa siis. Tämä on poltergeist. Oi helvetti! Ei tota olisi mitenkään mä voinut väistää. Ei ku koko kenttä alusta. Tää on niin hauska peli. No, nyt meillä on 2 lisäriä, niin ei me nyt voida kusta enää muroihin. Tiedän sit vaikka näin. Käsittääkseni Medusa on nimi eikä laji. Medusa on yksi 3 Gorgonin sisaresta, tämän Gorgon on lajinimi, eli Uros Medusa on Uros Gorgon. Tämä peli bossitepä on kyllä hyvä. Tää on kyllä tosi hyvä bossitepä, tämä, mikä tässä pelissä on. Mä tykkään itse. Ja just semmonen Halloweenimainen. Eikä semmoista Castlevanian pimputusta olisi kukaan jaksanut. Äijä yritti pakittaa. Vaikka hyvin tiesi, ettei mitään järkeä tapella minua vastaan. Miksi me vaihdetaan hahmoja, kun mä voin vaan pelata samalla hahmolla ja me kerätään silti samat sydämet. Ja sydämet on tosiaan tässä pelissä ammunitionia. Helttiä saa vallikanasta tai vallilihakimpaleesta. Mäkään en muistanut tuota Gorgon juttua, kiitos kun jaoit sen. Meidän sivistymättömien kanssa. En kyllä saanut mielestäni short end of the stickia tässä kohtaa, kun valitsin Tikarin. Nopean Googlen jälkeen Medusa on yksi 3 siskosta, joten sen sukupuoli määriteltiin. Ilmeisesti. Let the debates begin. Ai saamari. Mua triggeröi hirveästi, jos mä otan osumaan. Varsinkin kun on mennyt näin hyvin. Ai ai ai. Ei! Fuck! Tuo ei ollut toivottua.
Haha! Minulla oli rangea, sinulla ei ollut. Oi jee. Solitterissa Gorgonin sisaret olivat Medusa, Kärmenoita, Arachne, Hämähäkkinoita ja Shaula, Skorpioninoita. Sä on nähdä minun arska uskaltaa pelata vähän Ghost and Goblins-sarjaa. Se on mun mielestä paras kauhuteemoinen kanssa. Älä edes viitsi ehdottaa sitä. Se on ihan älyttömän vaikeeta. Ei saa ottaa yhtään hittiä. Äijä parka kupsahtaa yhdestä lyönnistä. Tappelee alushousuissaan. Mennään kyllä ihan niinku sotaan lähtiessäni tai pahuutta vahtaan, ne lähtisi varustautuneena pelkillä kalsareilla. Että kyllä joku järki täytyy olla päässä, jos aikoo semmoisen taistelun lähteä. Kyllä siihen vähintään haarniska tarvitaan. Kyllä on piukkaa. Yhtä piukkaa kuin Trevorin hyppiminen tässä pelissä. Kapteeni Kalsari. Ette voi tulla rappusille. Ai saa. No ei se tapaa ketään, jos minä kokeilen. Se oli hyvä rahasäkki. Taistelee pahuutta vastaan pelkissä alushousuissa. Se on se juttu. Se on se juttu. Miksi Sir Arthur tekee niin? Siitä lähtee. Olispa mulla toi... Ei voi mitään. Mulla ei varmaan kannata olla tätä neitiä tässä edessä. Väistin yön tipun. Ei vitsi, nyt oli vauhtia äijällä. Jes, kirves. Sitä minä tarvitsen muumion tappamiseen. Tää on Trevorin taistelu. No ei hyvin alkanut. Mene oikein päin! Miksi semmoista käy, että ei voi vähistää? Mä vihaan lintuja. Varsinkin Castlevaniassa. Ne tulee saman tien päälle. Trevor, me ei mennä ylös enää. Sun piti luvata mulle. Nyt meet alas. Etkä katso taakses. Sillä ei ole yhtään mitään sinulle. Ei oo hyvät asetelmat taas. Oho, se perkelee! En voi tuhota kärleitä. Tyhmää. No enkä mä vähitellen ala oppimaan tätä peliä pikkasen, kun sitä pelaa. Taidan pysyä Trevorissa. Saifa on liian heikko. Saifaan sattuu paljon.
She kicks ass, but she gets hurt so many times. Kakos Quest 2 on kyllä yksi kans kova peli NES-konsolle, ja siis Ghost and Goblins spin-off-sarjan toinen osa alkuperäinen tuli Game Boy, toinen osa NES ja kolmas NESillä. Sen mä muistan, että se oli spin-offi se Gargoyle's Quest. Mä taisin sitä siinä mun joulukalenterissa pelata 2019, jos sen ihan väärin muista. Ei kun se oli vissi Demon's Crest, mutta se taitaa olla se Eurooppa-nimi tai joku vastaava, tai sit mä sekoitan ne pelit keskenään. Ei jumaliuta! Nyt iski masennus. Ei tommosia. Perkele. Sitten PS2:lle on olemassa myös spin-off-sarja Ghost and Goblins-sarjassa, nimittäin Maximus-sarja, missä on kylläkin kaksi peliä, ovat PS2-hittien-gameja. En koskaan kuullutkaan mistään Maximusta. Onko pakko tunkea samaan aikaan, kun mennään rappusiltaan? Mä yllätyn, miten mä vielä pääsin tonne platformille. Siinä olisi oikeasti minun jalkani livennyt varmaan aika nopeaa. Haa. Mä just on syystä välitän näistä alkuperäistä Castlevania-peleistä niinkään paljon. Minun mielestä Metroidvania-tyyliset pelit tässä on paljon mielenkiintoisempia. Mä en oo pelannut yhtään Metroidvaniaa, mutta
mua ahdistaa varmaan se niissä peleissä se jatkuva backtrackkääminen. Se epälineaarisuuden ilmentymä, niin sanotusti. Jee. Se meni hyvin. Nyt voimme poistua. Let's go. Nyt minä teen tämmösen ratkaisun. Let's go. Minun ei tarvitse jatkuvasti aloittaa kenttää alusta, niin teille ei tule tyllysää. Käytimme nyt ensimmäisen safe statein. Olen jo sortunut, ei mennyt kovin pitkään. Mitä tää on meidän kolmas leveli? Tahtoisin kovasti tietää, missä kohtaa laivassa on tämmösiä kohtauksia. Tämä legendaari kysymys, kumpi on parempi, Nintendo vai Sega? Nintendo. Mulla ei ole mitään nostalgiaa Segan kanssa. Nintendo all the way. Snestori sanoo aina vastarannan kesken, että sehän on Sega. Nyt mä olen niin hyvissä asemissa, jos mä tästä nyt kuolen. En ymmärrä, mikä sitten mahtaa olla. Noni. Nyt mä en kuse tätä. Let's go. No Segalla on kyllä mielenkiintoisia pelejä kuin Nintendolla. Tekeekö se siitä siis paremman kuin Nintendo? Älä jaksa. Mutta jos tykkää Segasta, niin sit tykkää. En minä vois sille mitään. En minä täällä lauseellani ihmisiä miellytä. Hei! Minun mielipiteelläni ei ihmistä miellytetä. Oi! Aha, nyt tuli vasara vai? Yritinkö lyödä jalalle? That's it. Asiallista. Kenttä meni läpi, people. Let's go. Mitäs mieltä arskaan tuosta uusista lisäyksestä Switch Onlineen? Totta kai mä olen innoissani, mutta se maksaa vähän ylimääräistä mammonaa, jos haluat pelata kuusinepäin sekakeneisiksi pelejä. Niin mä oon silti tosi innoissani, ja koska mulla ei ole mitään kokemusta sekakeneisiksi peleistä, kun en omistanut koko konsolin enkä myöskään kuusinepaa, niin on nyt kiva, että minä pääsen kotisohvalta pelaamaan omalta Switchiltä, niin te, jotka olette sitä vastaan, koska se maksaa niin perkeleesti, eikä himota hankkia jotain, mitä on jo aikaisemmin pelannut 1000 kertaa, niin that's it. Mutta minulle tuo on suuri iso bonus.
iso bonus, josta olen valmis maksamaan. Minulle ei tarvitse siitä päätä aukoa, jos minä päätän itse. Perkele! Minä päätän yksin siitä. Ei tarvi minun iloani pilata sillä, että se maksaa. Kun sä voit olla noin naivi. Mä en tiedä paljon se uusi pläni maksaa, jos sä haluat ne kuusnelosen ja seka genesiksi. Sitten on vielä sitä hinnoittelua vielä tullut, että... Ei! Nintendo saa mun rahat, koska Pokemon. Mammona. Mielin määrin kahvia, tupakkaa. Taskussa mammona tai nian jotain. Olisiko laukussa olla vaan leipää ja piimää vaan? Näiden demonien vauhti nopeutuu jatkuvasti, mutta onneksi ne voi tappaa kerrasta. Ei perkele! Miksi tää täytyy sinne mut heittää? Mä oon täällä! Mulla on Nintendo 6, mutta siinä on tämän kaksi peliä. Super Mario 6 ja Legend of Ocarina of Time. Erityisesti mun aivot suli siihen, että tulee Banjo-Kazooie. Musta se on hieno lisäys siihen kokoelmaan. Että Banjo-Kazooita pystyy pelaamaan Switchillä. Hieno juttu. Ja tietenkin sieltä tuli 3D-kirpy, mitä mä harkitsen tosissani ostavani sen. Ja varmaan myöhemmin hommaan ton Castlevanian. Perkelee! Käännä ympäri ja näin. Kirjoitan yhtä lyhyt tarina tässä samalla, jotain Nian siirtyy Nian Luruka-moodiin. Nian on... Mau. Aikamoista. Lurkkerin moodi on paras moodi. Hyppää, mies. Kaveri yrittää koko ajan pelata Falloutin elosta, mutta... Eikö peli käynnisty, vai minkä takia se täytyy jatkuvasti aloittaa alusta? Come on, sun piti heittää itse! Isekai ja turreja. Ai ai ai. Ahdistava kenttä. Kun vihreitä miehiä perässäni on. Enkä nyt puhu alieneista. Nehän on harmaa värisiä kaikissa medioissa, niin minkä takia niitä pitäisi vihreiksi kuvata? Nämä ovat Green Goblineita. Niillä on suojakilvet, jotka ei auta niitä pätkän vertaa. Ei noin nopeasti saa liikkua. Se on laitonta. Laittomia nopeuksia. Jos mä nyt kuolen. Haa! Perkele! Sinä äskis siellä. Hehehe. Mites suu nyt pannaa? Antakaa mulle vallikanaa. Minusta tuntuu, että sitä löytyy tuosta.
Hähähä, muistin oikein. Höh. Sinne meni mun henkivakuutus, mutta tää vaikuttaa paremmalta lahjalta kuin mikään. Vähän aikaa. Eiks näillä ollutkaan näitä kirveitä? Eiku nää on vaan tavallisia ritareita. Ei saamari, tää on nyt se osuus kentästä, joka sortuu. Eli alas et saa pudota. Mitä tahansa muuta teet, mutta älä putoa ales. Se on ihan hyvä ohje videopelissä, eli älä putoa alas. Oh shit. Rahapussin takia en alas vajoa. Yhy. Vielä ei vittu yhtenä kappaleena mennäkään. Au! Ei sinne! Sinne ei pitänyt hypätä. Todella typerät, se voi heittää holy waterin. Joo! Terve! Banananana. Come on. Nää vihreät miehet tappaa mut. Mä en osu niihin. Se on mun kuolensyy. Mä en osu niihin. Jos mä en osu niihin, niin mä kuolen. Isatana! Raivostuttavaa. Sanoinko jo mä, että tää on pelisarjan vaikein osa? Jos sen sanonut, niin nyt sanoin. Tämä on vielä vaikeampi kuin ensimmäinen peli. Tää on vaikein Castlevania koskaan. Jos joku kehtaa heittää parempaa, niin on pahempaa Castlevania peliä, niin on väärässä. By a mile.
Joku päivä katteli vähän näitä Gen 1 Pokemon, jotka ei ole saanut mitään uudistusta ne regionaformien evoluutioita. Mega tai Giga ja yritin sitten itse miettiä, mitä niillä voisi antaa. Gene 1 voisi antaa vaan kaikki uudet formit. Sitten niitä ei tarvitse katsella muissa generaatioissa. Alolassakin ne antoi valtaosa pelkästään kantapokemona, niin olisi nyt voinut antaa koko rosterille uuden luukin, niin sitä ei olisi tarvinnut katsoa enempää. Mut hienoa, että jälleen hienoa ja silleen, no jee, että kanton edustaja sai taas jonkun uuden formin. Let's go. Mm-hmm. Menee tiukalle. Ei mennytkään. En mä tota nähnyt tossa. Ton mä näin. Mä tiesin, että sieltä tulee. Hyvää kenttäsuunnittelua. Hei! Come on! Mut nyt kun Megoja ei tuu enää uusia gigatkin todennäkö menytti, niin se rajoittuu sit regionalformihin ja evoluutioihin. Näköjään. Pistääpä tästä Pokemon Omegarobin päälle ja jatkaan tää peli pelimistä eteenpäin taas kuukauden jälkeen. Tää projekt on kestänyt viime joululta tähän saakka lokakuuhun. God damn! En mäkään mun sieltiä vieläkään pelannut. Ainoastaan sen monokrässi Let's Playn kautta olen ainoastaan sieltin läpi pelannut loppuun saakka. Ei, kun mun piti kyykätä, perkele. Mutta toisin kävi. Näin. Toisin kävi taas. Tässä välissä katson, että... How are things going? 4 ihmistä katsoo tällä hetkellä. Hello everyone. Jotka ovat välissä tulleet mukaan. Ja olemme olleet tunnin livessä. Vielä tunti pitäisi taistella. Tai jos mun aivotoiminta pettää välissä, niin sitten ollaan paljon vähemmän aikaa.
ottaa sordia alusta. Jos haluaa aloittaa, mua ainakaan tee mieli mun omaa saveä enää aloittaa, kun se toimii tukikohtana. Siitä pelistä kuitenkin voi siirtää Pokemoneja PDSP, niin mä voin siirtää mun kilpailullista tuotantoa, jota voi siirtää Sordiin ja Sieldiin, Sordin Sieldistä PDSP:hen, niin saan ne kilpailusit sinne nopeammin sitten. Se tutoriaali pitäisi valmiiksi saada. Jaha, sä päätit hypätä. No voi perse. Nidoran laineesta tein semmoset varetet, joissa ne ei ole myrkyllisiä, mutta ne saa paksumman mahan teknistä rock-tyyppiä. Nidokin taas sit saa sen lisäksi dragotyyppi, koska ne muuttuu liskomaisemmaksi kuin esimuodot. Mielenkiintoista. Katsotaan mitä ne vetää, mitälaisia noble-pokemoneja tulee. Lisää tuleeko sen kautta jotain paljon kivaa vai mitä sieltä tulee? Ai kato, mä pääsen! Hei nyt mies, menet sinne rappusissa ja käännät. Trevor Belmont, sinä tapaat minut. Ai niin kuin minä unohdin, että... Mitä sinä tarkoitat? Minä olen sinä! Oh shit. Jumalauta mies! Ei helvata 16. Helvetin perse. Olen kiltti poika ja odotan. Näin. Katoa nyt veitsi nopeammin. En tiedä olenko kysynyt tätä aiemmin, mutta teetkö joskus Aska pelikokoelman esittelyvideo, mikä on sun mielipiteesi lypätä kyseisen tyyppisiin videoihin? Mun mielestä kokoelman esittelyvideot on ihan kivoja. Mä itse en, mun kokoelmassa on mitään esiteltävää. Se on niin köyhälaatusta laadulta, että nykygeimeritkin vaan sanoisi, että miten tää äijä on joku pelaaja, että miksi on kokoelmassaan tämmösiä pelejä, sillä ei ole mitään epäortodoksista ja unorthodox Rilovun Pokemoneja siellä ja silleen. Mä en varmaan semmoisen tyyppisiä videoita koskaan tee, ja mun videoiden tekeminen on nykyäänkin pitkälti aika jäistä. Pun not intended. Mutta siis... Kun siis nykyään mun videot on pelkästään ollut näitä
striimiä vodeja pelkästään ja sellaista se tulee loppuajankin olemaan niin kauan kun mä jaksan itse olla jossain striimeissä äänessä tai jotain vastaavaa. Eli musta niinku ihan äärimmäinen, että mä haluan, että mä teen semmosen kokoelmani esittelyn tai jotain vastaavaa, mutta ei mulla ole mitään esiteltävää silleen, kun en koe, että täytyy tehdä. Hui, perhana. Jahas. Häh, jumiin jäi. Miksi te ette hyökkää kolmesti? Tämä mutta kaksi kertaa. Ei saatana, se osui jalkaan. Okei, okay, I'll take it. For now. Ai. God damn it. Ei oo todellista. Me ei edetä mihinkään. Miksi tommosesta rangesta pitää ottaa vahinko? Mä selkeästi hyppäsin yli. Banger-musiikkia tarvitsen, että voitan kentän. Voitko mennä? Mä hukun! Ei, en mä huku, mä putoon. Koska näin käy, kun NPC ei päättää olla täys kusipää. Ja kun Bloody Tears soimaa, niin vähän lähtee kastavalleen pelaamaan rullaamaan. Ehkä. Ei viitti pilata striimipelailuita sille, että soittaa musiikkia. Nautitaan pelin omasta OST:stä. Vaikka olisi kuin syvältä eikä kukaan tykkäisi, niin silti. Tässä on ihan hyvä OST. Mut itse en oo fani, jos mun täytyy kuunnella 1000 tuntia tätä. Sen takia, että minä en osaa.
Nestor sieltä heittikin itse asiassa hyvän aasin sillä, että mikäs on chatti teidän lempi Castlevania-kappale? Niinku all time favorite Castlevania-kappale. Mun se on tuota Divine Bloodlines. Divine Bloodlines on mun mielestä se paras kappale. Toinen on Bloody Tears. En tuomitse teitä, jos löytyy joku kappale, mikä ei ole tämmöisistä 2D-tasoloikka lineaarinen. Eli siis, jos on joku Metroidvania-kappale, niin en tuomitse sitäkään. Draculan linja Symphony of the Nightista on ihan hyvä. Ja niin on myös Bloody Tears renderaus Symphony of the Nightissa hyvä. Kun en muista muita kappaleita nimeltä. Se voi olla pikkainen issue. Let's go. Sanoinko mä tosiaan jo, että mä käytän 8-bit Dawn tätä SNES-ohjainta pelatakseni näitä vanhoja klassikoita nykyään masinalla. Jos en sanonut, nyt sanoin. Että minulla löytyy nyt vähän D-pad-ystävällisempi peli. D-pad-ystävällisempi ohjain eikä peli, anteeksi, mutta... Oh shit. Nyt täytyy ladata uusiksi. Et sanonut, kiitos. Elikkä 8-bit Dawn SN30 Pro on tarkalleen ottaen se malli, millä mä nyt pelaan sitten näitä vanhempia pelejä ja sitten vähän uudempia pelaan sitten tuolla Xbox Onein ohjaimella. Parasektille suunnittelin evoluutiossa se on sieni on kuluttanut sen parasektin hyönteiskeho lähes olemattomin. Käytännössä enää se ei sieni eikä juuret muodosta jalat ja sakset. Bug-tyyppin parasekt. Parasite spect insect. Paraspect. Parasite Spect Insect. Nice. Parasekti kyllä voisi ansaita rakkautta saamalla uuden formin. Hyvä on sitten. Hyvää työtä. Saatanan pulut. Ne ei ole edes olleet puluja. Let's go. Nyt on Frankenstein vastassa. Hän tiputtaa laatikoita päälle. Eli... Ei mitään laatikoita, hän tiputtaa kiven kappaleita katosta.
Huhhuh. Päästiin siitäkin. Uppista keikkaa. Jes. Matka jatkuu. Joensuusta länteen ja Kuopiosta pohjoiseen. Todella huono hetki ottaa vettä. Ne tulee mun päälle. Mä otan vahinkoa. Tässä on yksi Castlevanian musiikin helmistä myös tässä pelissä, nimittäin stream, eli virtaus. Eikö striimi? Tää on striimin virallinen tunnari. Aska, nyt toi sun mun päässä monta viikkoa. Hähä. Sä siis tykkäät siitä. Okei, tämä voidaan antaa mennä. Höh. Mun whip ei extendannu. Virtaus sen takia, että täällä on virtaus. Mun piti tästä vaihtaa hahmo. Unohdin, että Saifa on pelissä. No nyt ainakin tiedetään, että missä on jäätä. Lyö sitä. Hyvä Saifa, voitit yksin sen. Let's go, Saifa. No kun on viimeinen striimi tätä peliä, niin Arska laulaa tässäkö tää oli. Tässäkö tää oli? Yhtä vaikeaa kuin lasten monopoli. Minä voi jäädyttää plätit. Ja jäädyttää kaiken. Hei, suomalainen kappale alkoi soida päässä. Kiitos, Arska. Kiittäkää mahtavaa Arskaa. Saatana! Mä saan leikkiä taijalla. Se johtaa ikävyyksiin. Mut pääsen käyttämään jäävoimia. Hei, tupla damage boosti. Toi oli epä reilua. Nyt vanha sanonta kaverille kanssa ei nyt päde. Arvon vihollisystäväiseni. Miksi tuot tulee lepakko? Just silloin kun mä tuun rappusista. Tosi hyvää pelisuunnittelua. No voi kakka. Rupesin just kuuntele, tässäkö tää oli. Ei että, kun mulla on näitä hienoja vaikutuksia ihmisiin.
slow clap. Koska käveli kuolemaan. Tarkoituksella, ystäväiset. Tarkoituksella mä sinne hyppäsin, kun... Mitä ei ollut tehtävissä? Sitten mä en voinut liikkua, kun mä olin jumissa. Aska, tiedätkö mitä T tarkoittaa? Teetä! T tarkoittaa teetä. Ja T tupla iikerien. Niin tavataan tiikeri. Then the winged hussars arrive. Kuka voi tommosta tietää? Vain Snestori. Sitten taikavoipat. Help me, kiitos. Haha. Ei perse! Mä luulen, että mä voitin! Elämässä. Mä en voittanut vittu mitään. Mä alkaa syömään tommonen... ...käyttäytyminen näiltä vihollisilta. Joo, kesken ilmalennon ei vaihdeta hahmoa. Järkipuhetta, Arska. Saatana. Mua triggeroi toi kirvesmies. Tietää tän meemin liittyy musiikki. Mä oon ihan paska musiikissa. En mä tiedä teidän lohkaisujanne. Minä en kuuntele musiikkia. Mä oon yksi niistä suomalaisen kansakulttuurin irvikuvista, jotka ei kuuntele musiikkia. Blame me! Laska itsellään, älä vaida hahmoa ilmassa. Tää on hyvä muistisääntö opetella. Sit sä saat kutsua kavereita, mut ritari ei saa tulla takaisin. Reilu kerho. Mä en voi reagoida tohon.
Anna jääkirja! Vittu! Mä otan tän treidin any day of the week. Mutta se, että mä en saa jäävoimia, on persiistä. Jää on kuitenkin tässä pelissä... Jahas. Joku on älynyt käyttää muitakin kanavapistepalkintoja kuin nesteyttämistä. Ei kiroilla sitten. En nyt muista kuinka kauan mä en saa kiroilla. Meinas lipsahtaa. Mua triggeroi, jos mä en saa käyttää jäävoimia. Kymmenen minuuttia, selvä. Selvä se sitten. Mä noudan koko ajan, mikä nappi on se, mikä vaihdetaan. Hahmo. Select. Ei takaa, vasen. Pulut, pulut, pulut. En muista, mistä vaihdetaan hahmoa. Chatti, Arska, opettele kontrollit. Te voisittekin tehdä niin, mutta kun te ette opeta mulle yhtään mitään. Te vaan haistatatte mulle pitkää. Helppo sieltä ruudun toiselta puolellaan huudella. Mikäs on muuten se epäsuosittu starterikin yksi? Epäsuosituin sanon pulpasaura. Kukaan ei ota sitä ikinä.
Aina ollaan Squirtle ja Charizardin perässä juoksijoita kaikki. Ho-ho-ho-ho-ho-ho, my friends, we saved the state. To use it again. Jaha, no nyt vaihdetaan tulee. Ei vaihdetakaan. Aivan, mä voin käyttää näitä platformeina, unohdin. Jahas. Se riippuu, Disan mielessä Venus on käytettävissä blastoissa kaikki vihat sarjassa, koska se on niin paljon huomiota muihin starttereihin nähden. Tää se ois. Nyt vaihtuu Belmonttiin. Ei unohdeta, että hänkin on mukana pelissä. Hemmetin pulut! Teidän takia mä kuolin. Nyt taisi lipsahtaa, kuulkaa, lievä kirosana. Ai ai. En sentään pahasti. En sanonut pahaa sanaa. Joten minut voidaan antaa anteeksi. Minä en kuole enää. Olen päättänyt sen. Mun mielestä Castlevania animessa olisi pitänyt pikkasen enemmän tappeluita. Ja vähemmän sitä jurputtelua vai? Castlevania ei ole vain väkivaltaa, kyllä siinä täytyy olla sitä discussionia. Vielä 4 minuuttia, niin sitten ollaan selvillä vesillä. Yhtä selviä vesiä kuin täällä on. Musta tuntuu, että tää oli nyt se paha tappelu, missä minä saan surmani. No, tää on Hydra. Joo, unohdin, että täällä on bossi. Mitäs tää pärjää, tää Naikkonen, näitä vastaan? Ei tee... Okei, ei tee mitään. Tehdään sit näin päin. Tuli teho Hydraa, mut jää ei.
Let's go. On se kumma, kun kirves ei tehoa. Selvä. Apua. Mä hyppäsin just niiden syliin. Ei. Ah, se täytyy ottaa ihan sen pääjuurasta, selvä. Hovi. Oh no! Me meni hyvin. Mutta ilman tämmöisen seistäittailua, niin tää olisi ollut kyllä paljon pidempi reissu. Ai ai. En muuten usko, että se uusi Switch on tulisi maksamaan kauheasti enemmän kuin se nykyinen Veikka 25-30. I swear to God, jos GF tekee hisujen Charizardin. Se tekee ne hisujan starter-evoluutiot. Ne hisujanin kolmikko saa eksklusiivisesti hisujan evoluution. Esihistoriallinen evoluutio. Tuo oli aika mahdollinen patterni. Sinne kuuluu toinen käärme. Toinen on elossa vielä. Se ottaa sen silmässä vahinkoa. Ei, me oltiin tosi lähellä. Yes, I did it! Mä onnistuin pääsemään kiroilematta, niin ja näin, mutta minä nesteytän nyt sen kunniaksi. Ilta metalliholistille. Tervetuloa striimiin viimeiselle vartille. Mä olen vielä 15 minuuttia livessä. Sen jälkeen minä joudun lopettamaan ja valmistautumaan nukkumaan, koska täytyy lähteä huomenna röihin. Let's go. Ollaan hakkaamassa hydraa. Tietenkin cheat-taktiikoita käyttäen, eli save the state. Eipäs tietenkään. Ei oo totta. Miten kukaan voi tietää, mihin tää bossi liikkuu? Usko mä saan tapettu sitten toiseen. Hirveetä ruikutusta.
Etkö sä voi työntää minua sinne toiselle plätille asti? Mä putoon muuten. No kato, se kuoli. Ei! Would you press the button? Type lotion gets new typing, but it's firefighting. Taisteleva tulivuorimäyrä. Te olette niin generous, kun te annatte mun elää. Tää ei oo Hydran tapasta antaa mun elää ton jälkeen. Olisiko muuten 3 bossia elää tässä pelissä tän jälkeen, eli suottaa pelata ja pääset tän 2:ssa striimissä. Suottaapi olla, että en pääse edes 2:ssa striimissä. Miks sun pitää aina tulla sinne, missä... Perkelee! Kerrankin sun saa kiroilla. Niin pelkuri, tuu tänne sieltä. Snestori, sä oot ilkein katsoja, mikä mulla on ollut vähän aikaan. Kiittämätön. Anastaja. Minun sananvapauden riistäjäni. Mä en ohjeita tarvi peliä pelatakseni. Hei, kohta mä saan bännit. Niin saatki! Elinkautisen! Mitä tapahtuu? En varmaan kävely alas. Mut kävelin. Okei. Okay. Nää ei oo yhtään kivoja nää otukset. Mä oon taas 10 minuuttia kiroilematta. Kiitoksia eräs Nestori. Taas... Ei! Nyt et paina saveä. Sentään valitsit sen vähemmän kususen reitin tässä pelissä. Alukainen reitti olisi aiheuttanut hermoromahduksen. Ja se tuntuu tosi pitkältä se alukardin reitti. Mä menen nopeita reittiä mieluummin linnaan. Jos on nopea reitti Draculan luokse, niin mä otan mieluummin sen. Mut on nyt ihan käsimättömän hullu, huono tuuri tässä. Hullu ja huono tuuri. Miksi aina silloin, kun mä yritän tappaa toisen? Mä en tiedä, mitä tapahtuu. Jos ne hismian starterit on juttu, niin on erittäin onnellinen, että yksi niistä on samurot, josta tykkää, mutta se voisi olla parempi. Samurot on hyvä sellaisena kuin se on, mun mielipide. Minnes sä hyökkäät, Hydra-ystäväiseni? Ystäväiset, anteeksi. Miten mä ehdin väistämään toisen? Anteeksi, mutta jalakirjallu ajasti menee kahvitalle, tavataan tauon jälkeen. Eiköhän tässä semmonen 10 minuuttia mene, kun mä yritän tätä voittaa.
Siis mä en vaan pääse sitä toista karkuun. Aina se on yllättämässä minut pikku liekkärillänsä. Aha. Te valitsittekin toisen patternin. Ei se haittaa mua. Mä en halua manuaalia. Tämän pelin jälkeen voi sanoa, että olet vetänyt kaikki alkuperäiset kastelunet läpi. Niin mä voin sanoa, ja näihin ei palata. Näihin ei palata. Minä taas tulla perinteinen ylläri. No niin, nyt se viimeinen lyönti. Sinne meni. Se kuulee ilmeisesti suoraan minuun. Jee! Yeah. Joko se mun 10 minuuttia on mennyt ohi? Mä en tiedä, missä vaiheessa se on tullut. Mut nyt näkyy Castlevanian kartta. Ja mikä parhain tapa jatkaa tätä? Aquarius itse. Tykkään tästä. Anna mulle platformi. Aha, selvä. Nyt on kyllä bangeri musiikki. Kappale, joka soi silloin, kun lähdet Draculan linnaa kohti. No käy se näinkin. Ei, nyt mä saan liekkäriä. En mä halua liekkäriä. Liekkäri saks. Liekkäri ei voi ampua edes kaksi kertaa. Nyt minä olen jossain eläintarhassakin jo. Kato lisäri. Herranen aika. Mä sentään pystyn tekemään asioita. Nyt äkkiä sille portin toiselle puolelle. Voi tuntua joku superkasta nelonen ja tämän jälkeen, kun siinä ei löydä kaikkiin suuntiin kontrollimme hyppyjenkin verran ilmassa.
Valitettavasti me ollaan pelattu Super Castlevania 4 jo, niin siihenkään ei valitettavasti palata. Mutta se on sentään kivempi Castlevania-peli kuin kaikki, mitä mä oon pelannut tähän asti. Se on mun lempi Castlevania-peli. Ai ai. Tuntuu pahalta. En mä nyt uudestaan jo vetää, mutta... Itse on pelannut vaan ykkösen läpi. Jos on mitään rohkeutta, niin kannattaa pelata muutkin. Ainakin Super Castlevania 4, se on suositus. Jos ei huvita pelata Simon's Questia, jossa tarvit kuidea joka hemmetin mutkassa. Tai sit pelata tätä... Tuomion kenttää. Mä itse asiassa oon jäänyt juuri tähän kenttään omalla pelikerrallani, että tämän pidemmälle en ole mennytkään. Kenttiä ei ole jäljellä enää paljon, mutta mulla on vielä paljon matkaa tehtävänä. Mä en oo pelannut mitään Castlevania läpi. No niin, Snestori, sitten siis alkuperäinen Castlevania pelautukseen. Se taisi olla se alukardin reitin kutoskenttä jossain jumissa. Yök. Minulla on kokemusta vaan Saifalla pelaamisesta, että... Minä menen hänellä mieluummin. Olisi kyllä joskus kiva vetää Grantillä tai tuolla alukardilla läpi kans, mutta ei huvita. I'm not a fan. No niin, se oli jo selvä se. Joku kenenpas mininest tosin tossa Castlevania Collectionissa on japanilaisia, mikä on helpompi kuin se, mikä meillä Euroopassa ja USAssa. Kakkoset olisi olemassa paranneltu romi, jossa on tehty jopa suomennettu versio. Mehän pelattiin suomennettu versio tosiaankin striimipelaannuna tuolla YouTubessa. Viime vuonna itse asiassa. Viime vuonna me se tehtiin. 4-4-4. Ja näin Arske suoriutui toisesta haasteesta. Jää näin. Onnistuin jälleen. Ha. Joukko tappo. Enpä usko. Enpä usko sanoin. Oh shit. Repäisee poppimussa onkin popcorns.
Papparipussit auki, pojat, papparipussit auki, pojat, tästä lähtee kunnon seikkailu. Ota poppari, syö poppari, se en maistu tosi hyvältä. Ota poppari, sun täytyy ota poppari. Arska tarjoo teille suolat, arska tarjoo teille suolat, arska tarjoo teille poppareihin ne suolat. Itse syö sipsejä. Sipsipussit auki esiin. Sipsipussit ja poppareit, ottaakaa ne suolana. Mitä sille nytten, koska te tarvitsette mässyä tähän perjantai-illan viihteeseen. Se oli kyllä nyt niin hyvä, että nyt pitää ottaa alusta. Toi oli Aquarius Popcorn -fuusio. Aquarius Popcorn remix. Popcorn cover by Arska. Askan laulu on 5/5, kiitoksia. Syö se poppari ja sitten vähän sipsiä, koska perjantai-iltana Arska striimaa. Kastelvaniaa, sun täytyy vetää poppari, tai sitten hyvää sipsi, pussi ja taffelin. I'm so good. Mä sen aikaisemmin päällä pätkispussin, tosin mä voin käydä vielä hakemaan toisen kaljan näille viimeiselle minuuteille. Äkkiä kaljaa. Koska sipsiä ja kaljaa. What else do you need? Mun laulu oli ihan 5/5. Minä voisin olla samaa mieltä itsekin. Popcornius. Morjesta Paavo. Tulet vähän myöhässä. Lopettelen tässä kohtapuolin. Kauppa kieltäytyy myymästä alkoholituotteita 20.21 jälkeen. Oh damn. Mutta varmaan Nestorilla kaapissa oli kaljaa. Kaapissa, jääkaapissa. Hei, tommosta. Otetaan toi herra Belmont. Mr. Belmont. Otaksumme. Ei hänestä ollut mihinkään. Mikäs aseen tämä meidän Belmontti saa, jos se hyppää tuohon? Ei saa mitään. Käymä sen sydämen. Hahaha! Hehehe.
Minä kusetaan videopelissä safe stateillä. En häpeä sitä Castlevaniassa ainakaan. Tähän tarvitaan paljon enemmän pelikertoja kuin sitä, mitä minä olen saanut. Ai niin joo. Yletyin tekemään hyökkäyksen. Mies hyppäs alas! Oli aika hävytöntä. Ravintola toisessa ulottuvuudessa kausi 2, eka jakso ulkona. Tulipa tosta Jodako-viestistä mieleen yhden poliitikon kommentti. Onko alkoholi vaarallisempaa kuin 21 jälkeen ja ennen kuin 9 aamulla? Sanoisin, että on. Tää on minun mielipiteeni asiaan. Tää on niin hyvä kyky, tämä jäävoima. Mitäs kirvestä nyt heität, kun se on jäässä? Damn. Outplayed. Let's go. Mut ei tuu heräteostoksia. Eikä haeta lisää, jos on valmiiksi huppelissa. Aivan näin. Juodaan katsokas ne, mitä on. Tulee hakea lisää. Vaikka ne olisivatkin niitä vahvempia. Hui. Nyt täytyy vaihtaa. Kun Aska striimi loppuu, DD lähtee käänteen. Ai että. Sitten kun se loppuu. Tuo oli aika itkupotku Raivarin omaava hetki. Mä luulin, että mä onnistuin hypyssä. Mutta mä en onnistunut. Elämä on joskus semmoista. Näyttää miten hitaasti hahmot vaihtuu tässä. Se on kyllä pikkasen ärsyttävää, että täytyy odottaa niin kauan. Oho, olut menisi kuutopöydälle. Varo ettei näppikselle. Hyppää, Trevor. Osaat sen. Hyppää, Harry. Oh, väärä peli. Me ei nyt olla tylypahkassa. Samalla näppäimistä onnistuin pelastamaan 2DSXL kuitenkin ensimmäiseksi asiallista. Kalleimmat laitteet ensin. Tai harvinaiset käsikonsolit ensin. Kun niitä ei myydäkään enää hirveästi. Näitä XL:iä. Tulee pelattua 99% ajasta Trevorilla tässä. Minä päätin olla kerrankin fiksuja käyttää välillä sitä saifaa. Et on mä ennen tätä kyllä käyttänyt pelkästään Trevoria. Let's go. Kaipaisin kyllä paremman aseen. Mutta vihaan lintuja. Sinä et lyö minua metrin kepillä. Alas! Pitäis jostain metsästä GPA SP. Mikä tappo minut? Anteeks! Mikä minut tappo? Sillä voi lentää läpi paskat kohdat, ai ai. Ha!
kun sä julkaisit lyödä. Joo, Alucard on vähän jännä hahmo, mutta lentäminen silloin on minäisuuteni ihan kivaa. Tiedättekö ihmiset, mikä tästä puuttuis? Se, että täällä olisi vihollisia. Se juttu onkin siinä, että en tiedä, että miten se muuttuu lepaan, kun se ei toimi ylänuoli B. Alanuoli B. Perhaps. Ai niin kuin tää ei mene alaspäin. Mä tietääkseni käytin ruoskaa. En mitään muuta asetta. Jaa, tää on boss fight. No niin. Let's go. Autoskaudella portat ovat itse asiassa Dracolan pahimmat kätyrit. Tää se on vahvasti. On se nyt kumma, kun tää ei kuole. Mä rupesin tuossa miettimään iltapäivällä kaupaskelin jälkeen, että mitäkö myyjä mahtoo aatella, kun kävin vain kaksi kaljaa ja pätkis pussi. Siitä ei voi olla ajattelematta. Oh shit. Ai niin kuin mä voin tehdä näin. Mä voin kämppiä täällä. Tota viimeistä mä en sit niin vaan cheese-saakkaan. Mä tykkään näitä hirveiden kuoli äänestä, se on hauskoja. Voisinko päästä pois? Tommonen yksi pikkunen... Ainakin kun muuta loppu nyt kirveet. No niin, hyvästi elämä. Olit hauskaa. Oh shit! Ei, miksi mä hyppäsin sen syliin? En mä tajua. Mä olin niin hyvä taistelu. Come on. Se oli hieno taistelu, mutta valitettavasti aina ei voi voittaa. No se vetää tämän damakeitta, kiitos. Sydämetön arska ruoskii demoni. Kirjaimellisesti sydämetön. Pun was intended. Nyt täytyy... Nyt minä hyppään ja vaihdan ilmassa, vaikka ei saanut. Hetkeä on meinasin luulla, että kohta se vapautuu. Noi korpit on syvältä. Mä erähdyin sanomaan niitä suutuspäissäni puluiksi. Ne on mustia puluja. Pahoja puluja. Tämä linna täynnä on. Unohdin, että minä en saa olla nopea.
Mun pitää olla vaan Korppion oikeus, JM, fanit, rise up. Ei! Miksei voi tehdä lyhyttä hyppyjä, niinku tämmösiä pikkuhyppyjä ei voi tehdä kuin Trevor jäykkää. Tykkään korpeista muuta, mutta tässä ne on tosi rasittavia. Joissakin asiayhteyksissä niitä ei arvosta! Nytten mennään alas. Alan pikkuhiljaa kyllästyä. Putoamiseen. Mutta ainakin on musiikki hyvä. Mä en nyt oikein tiedä, Trevor, mihin sä yritit taas mennä. Suunta on alas, me emme voi enää mennä ylös. Tapatan itseni sillä, että hyppään tuntemattomaan. Haha, se katos. Nyt mennään. Let's go, my friends. Nyt täytyy onnistua. Kokeillaan tätä meidän naiskauneutta tähän väliin. Täysi tehoton. Ei voi tehdä mitään. Okei. Okay. Saifalla ei tapeta bosseja. Paitsi jos sillä olisi se kuulappoveruppi. Siinä se voisi jotain noille, mutta... Ouch. Taasko pitää vetää noudamakeruna? Eiköhän se onnistu pienellä yhteistyöllä ja avunannolla. Ai. No tehdään tää nyt vielä jännemmäksi. Mä olen just huomannut, että mulla on mikrofonissa ollut koko ajan 1,5 sekunnin viive. Tai siis lykkäys. Oi hyvänä aika! Ahristavaa! Niin. Se on Smash-liigasta jäänyt päällessä. Mä säästän nää kirveet sille yhdelle demonille. Aha. Ah.
Jahas, nyt loppu taas kudit. Eikö hetkinen, ei loppunutkaan. Ja sit mä hyppään idiootti sitä päin. Näin se menee, ihmiset. Onko monta ylimmäiset Pokemon tässä pelissä, kun tulee vastaan mennä kouluttelen 30 vuotta Pokemon, mutta suuremmaksi 40. En usko. Oli surkein fightti koska. Ei, demoni, sanoi Blackis muusikko, kun hänen demonsa varastettiin. Ei, demoni! It's my demo. Mm. Demoni, demonsa, demosanan omistusmuoto. On se nyt kumma. Mä haluan vähän puhtaamman fightin. Possessiivin muoto. Anteeksi, mun äidinkieli on. En muista niitä. Ei toi ei auttanut mitään. Hemmetitä, joka kanssa mulle tuli äsken flashback ja niinkin tunnetta yleistä, kun opistat puhumaan kieliopista. Jos ei puhuta kieliopista, joillekin tulee traumoja. Muun muassa Snestorille. Yhdyssanavirheet ja kaikki. Kummittelee jatkuvasti. Hyppää platformille, sitä minä sinulta eniten pyydän. Voi kykloppi parka, kun et pysty mitään tekemään. Minun mahtavalle kämppimisen taidolleni. Pelmon do camping. Tulepas tänne sieltä. Noi. Oliko se näin vaikea? Oli. Voiton kirves. Yes. Huhhuh. Aikamoista. Aikamoista meininkiä. Kenttiä ei ole enää paljon jäljellä, mutta... Ei hemmetti. Vampire killer. Tai oikeastaan tämän kappaleen nimi on Deja Vu. Ikävä kyllä ihmiset, tähän täytyy tämänkertainen seikkailu päättää, että
Nyt minä haluan palata valikkoon ja tarkistaa, että kaikkia ei olla menetetty. Tämän kappaleen nimi on suomeksi... Jep, se toimii näin. Jep. Kiitoksia ihmiset tästä live-striimusta. Mukavasti päästiin eteenpäin. Mä pelkäsin, että lähtee siis käyntiin. DD lähtee siis käyntiin. Kyllä se lähtee käyntiin. Ja kiitos teille, että tulitte katsomaan tänään. Mä en tiedä, kuinka monta teitä siellä kokonaisuudessa oli, koska mä keskityin pelaamiseen enkä katsojalukuihin, mutta huomaan, että täällä on 4 leikettä. Kiitoksia niistä oikein paljon. Saadaan loppuvuoden koosteeseen sitten materiaalia. Täällä ei vissiin oo ketään. No nyt mä en raidaa ketään, koska nyt on kello paljon, mun täytyy ehtiä tekemään asioita ja varmasti teilläkin on paljon tekemistä. Seuraava kerran mä striimaan vasta 2 viikon päästä. Mä en ensi viikolla striimaa ollenkaan, koska mulla on menoja. Mä olen viikonloppuna poissa perjantaista alkaen ja pääsen niinku virallisesti kotiin lepäämään vasta mä menen perjantaina mun äitini luokse ja sit mä menen sieltä vielä kavereiden kanssa mökille ja mä tuun sit niinku 5 päivän päästä vasta kotiin. Että 2 viikon päästä te näette seuraavan Castlevania ja Draculas kuulosen striimin. Minä ilmoittelen sitten, kyllä te näette sieltä Discordista. Ja kiitoksia kaikille, jotka katsovat YouTuben puolella tätä Draculas kuulosen striimipelailua. Ja ei mulla sen enempää kuin, että oikein mukavat perjantaila jatkot teille jokaiselle. Ja nähdään seuraavassa Castlevania ja Draculas Curse striimissä. Se on mun puolesta mun Jens.